Hello! Ei. Ja moi! Tuota noin! Täältä teknisten ongelmien keskellä. Pienten viivästysten jälkeen kyllä. Me ollaan täällä. Ja kuten näette, niin pelinähän tosiaan toimii Minecraft. Ja tuota, meillä on vakiopoppoa täällä kasassa. Minä, Misteri Allu ja Jop. Ja tuota noin. Mitä? Meillä ideana olisi tuota, tänään pelailla kaikennäköisiä eri eventtejä. Tällaisia näyttää teille tällaisia eri eventtejä, onko se Suomessa? Minipelejä. Minipelejä, kyllä. Mutta tuota, tällä hetkellä näyttää siltä, että serveri vähän tuota lagittaa. Sen takia me ollaan tosiaan vasta näin myöhässä livenä, niin tuota, saa nähdä, miten sen kanssa käy. Mutta tervetuloa. Joo. Tervetuloa. Ja kuten osa siellä saattaa ehkä myöskin nähdä, niin meikäläinen on nyt varautunut just tähän sillä tavalla, että niin kuin meikäläistä ei nyt enää haukuttaisi tuota väsyneen niin kuin näköisenä. Niin me on laittanut pari aamukaman piikkiä tähän minun niin silmäluomien. Periaatteessa venyttää minun silmiä koko ajan auki. Minä en hirveän hyvin pysty räpyttämään minun silmillä, mutta jos se estää se, että minua ei haukuta enää väsyneeksi, niin se minä olen valmis ottamassa. Se on sen arvoista. Nonne. Kyllä. Itse tuntua on pilkattu viimeisen kerran. nyt ei ole väsyneen, vaan aamunen näköinen mies. Tydyn. No niin, nyt on erittäin aamusen näköinen mies kyllä. Kyllä. napuu vaan. Ja Twitteri tosiaan, hashtagillä YleFTW voi kommentoida striimiä kanssa. Ja parhain twiitti tuttuu tapaa sitten sieltäkin valitaan. Ja voittaa T-paita. Kyllä. Eli muistakaa, Twitterin, jos tulee mitään kommenttia, niin hashtag YleFTW. Ja totta kai siellä YouTuben puolella voi kommentoida myös sinne chattiin. Siitä ei kyllä YouTubesta vaikea poimia mitään tiettyjä kommentteja, niin YouTuben kommenteille ei lähde palkintoa. Mutta sinne Twitterin puolelle, niin jos teillä on jotain sellaista, mikä YouTuben kommenttipalstalle sovellu, niin laittakaa sinne sitä sitten. Jep. Mieltä en ihan tiedä, mikä ihmeen hallusinaatio tämä nyt on meikäläiseltä, mutta minä en pysty syömään tätä kalaa tai leipää, mitä mulla on. Taas syö tätä yhtä leipää, lihaa, mitä tahansa syö viikon. Noni. Koska nämä hommat toimii. Jallu, nyt näytät, että olet itkenyt. Terveisin YouTuben chatti. No niin. Ei näköjään voi ikinä voittaa. Ei voi voittaa. Jallu on siltikin aika väsyinen näköinen. Jallu näyttää väsyneeltä. Jallu näyttää pelottavalta nyt. Väsynyt. Nämä on niin kuin kaikki putken tuolta YouTuben chatista. No näköjään kerta siellä vieläkin haukuttavaisena. Ehkä me otan nämä oikeasti pois silmistä. Alkoi jo vähän nimittäin sattumaankin tässä jo hieman noin. Pistivät vähän inhottavasti, mutta no, nyt pitää mennä sitten taas väsyneen näköisenä. Ei voi mitään. Vakiomoodi päälle niin sanotusti. Niin. Kaatpa me on sen maineen, kun me on sen jo saanut, niin hankalaista aina ottaa pois. Niin samaa, kun se sitten ihan vaan niin silleen roll with it niin sanotusti. Kyllä. Ja pitkästä aikaa meikällä ainakin Minecraftin parissa taas. Tää on muuttunut tää peli ihan älyttömästi. Tää on muuttunut jonkin verran. Ennen täällä pystyi jopa syömään. Mitä tämä on? No ei, et sä nyt sellaisia juttuja tarvitte. Notcha on ollut silleen, me tehdään selviytymispeli, jossa sä et voi syödä. Kyllä. Muahahahaha. Tota, halutaanko me lähteä kokeilemaan meidän ensimmäistä minipeliä? Kyllähän tota ihan melkeinpä vois. Kyllä, tota... Pahoittelut tosiaan yskästä. Itellä on ollut tässä tota, no, niin vähän tämmönen leiri takana, niin siellä sitten tämmönen mukava nuhan kautta yskä kautta paha olo kautta väsymyskin ehkä hieman tarttunut. Niin. Se on ihan asiaan kuuluvaa, voitais melkeinpä sanoa. Jep. Joo, meidän pitäisi olla tässä jonkin sortin minipeli touhua luvassa. Täällä on tämmönen hieno Jääkiekko-kaukalo-areena olemassa. Kiekkona toimii tällä kerralla sitten tota kanaa, joka onkin erittäin hyvin nimetty kiakoksi. Jääkiekkoa. Joo, kiekko. Jep. Ja kai tää nyt varmaan vähän ehkä symboloi sitä, että kun eilen oli tuo SM-liigan finaali, niin tosiaan Tapparahan sen vei.
Itse en SM Liigaa seuraa. Kuinka kehtaa? Itsekään ei hirveemmin niinku sille varsinaisia pelejä, mutta sitten kun playoffit alkaa, niin sitten ehkä itsellä vähän enemmän kiinnostusta. Ja MM-kisatkin tosiaan sitten viikon päästä alkaa, niin Oh boy. Näin mä seuraan kyllä sitten. Joo. On taas. Siellä on mukava päästä seuraamaan niitä tuomarifarssejaan. Joo, se on aina niinku... Kenen pussiin tuomarit tällä kertaa pelaavat. Jep. Kyllä. Mulla on Jallu sama ongelma. Niin. Mä yritän syöttää leipää. Murusia lentelee, mutta tuota maha ei täyty. Se vaan niinku, se vaan pureskelee sitä leipää ja sylkee sitä niin, pois. Niin, aika lailla. Tälle miehelle ei leipä maistu. Tämä oli liian pahaa leipä. Ei jatkoon. Hyi, tässä on hometta. Hyi, että lisää homeista leipää. Om nom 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 nom. Ja minulla on näitä 15 kappaletta näitä homeisia leipiä. Voi hirveä. Kyllä. Mulla on muuten jotenkin tosi mystinen tää meikäläisen... Meikäläisen striimaaminen. Sanotaan sillä tavalla, että mä näköjään samalla kun mä striimaan, niin tää on alkanut videota kuvailemaan tästä. Mulla meni kovalevytila loppu kesken. Ihan näin. Halusin vain todeta, kun tuli erroria ja viestiä. Mulla... Dude. Hetkinen. Seis! Seis! Äkkiä pois. Mut tapetaan kohta XD. Lol. Minä I am about to get killed. Lol. Minä kuolen kohta. XD. Mm. Ei, se on mä itekin. Nykyajan internet-sukupolvi. Mut joo, tässä piti olla joku semmonen tiimipainottainen touhu. Jep. Nyt kysymys vaan, että näitä tiimijutut toimii. Täällä on niinku mailoja olemassa. Ja nää poispäin. Homma nimenomaan se, että olisi 4v4 peli. Mutta nyt siellä on useampi kiekko ja useampi pelaaja tuolla. Ja vaikka minä ilmeisesti olen tämän toisen joukkueen kapteeni, minulla ei ole siltikään lupaa avata tuota kyseistä arkkoa, missä on näitä urheilujuomia. Ei todellakaan ole. Ja se on vähän ongelmallista. Huoltaja näköjään pihistänyt kaikki juomiset ja niinku avaimen tuosta laatikosta. Ei todellakaan ole sinun urheilujuomia. Minulle maksetaan ihan liian vähän palkkaa tästä. Minä otan lopputili. Ja juomat. Vien avaimen mukaan. Tää kuuluu mun palkkaan nytte. Tämä Lukonkin jouduin ostamaan itse ja tämä avain. Tänne heittiinkö pistä Jallusta kuva tänne Twitteriin. Aamuisen näköinen Jallu. Aamuja riittää. Niitä kyllä. Aamuun tullut. Kahdestakin saapi vielä kasa. Kyllä. Kuuletko sinäkin tuon äänen? Kuuletteko te tuon äänen? Kyllä. Se on aamuka! Ja Jallu hajoo! Ei, se on ääni, kun Jallu hajoo aamuin. Ei. Hei. Suomalainen sotilas on maailman ympäristöystävällisin tuote. Se hajoaa mehtaa alle viikossa. Kyllä. Ja tosiaan, tässä pelimuodossa meillä oli ideana se, että... Sori, mua naurattaa katsoa, kun joku täällä lätkii miekalla jääkiekko. Areenalla täällä jäällä niin toisiaan, mutta siis ideana on se, että tosiaan viiden tiimit, eikö näin ollut, viiden tiimit molemmille puolille ja sitten Jep. Sitten osa saattaa olla vaihdossa, osa on katsomassa ja sitten kiekkoa pitäisi lätkästä tuonne maaliin, mutta täällä on ensinnäkin kaksi kiekkoa pelissä tällä hetkellä ja suuri. Joo ja mailoja ei ole kellään ja... Ja täällä minua hakaa tai minä en pysty syömään edelleenkin tätä leipää. Ja muakin yritettiin tappaa tänne. Muakin yritettiin lätkiä tänne. Täällä on myös sitten omat tämmöset jäähyaitiot. Ja maalitkin on ilmeisesti tämä päätyosio tässä. Ja sitten täällä on... Ilmeisesti hevonen? Kotu on täällä, kai. Täällä kentän reunoilla hakataan toisiaan. Ja muakin seurataan. Joo. Tää meni just niinku jalkaisena. Tää on just niinku jääkiekossa pitääkin olla, että mennään vaan sinne kentälle, pudotetaan hanskat samaan teille ja sit vaan aletaan mätkimään toisiin. No muakin seurataan ja hakataan, niinku, ei näin saa tehdä, Joku on päässyt jumiinkin täällä jossakin. Tervetuloa FTVHL. Tervetuloa Hardcore FTV jääkiekkoilun pariin, missä katsojat yrittää tappaa toisiansa. Tämän pelin tehtävänähän olisi saada kiekko maaliin, mutta sattuneesta syystä se on hieman hankalaksi tehty. Kyllä.
Joo, kellään ei ole. Täällä niinku täällä... Tarvittaa työkaluja tuohon. Mailoja paljon. Napista, kato. Tässä... mä painan tää nappi, niin joku on ryöstänyt mailatkin. Nonni, kaikko mä. Se on se varmaan se taas se huoltaja, nekin pöllinyt täällä. Mailat... Kaikki ne vie. Mailatkin pitänyt viiä, kun ei, ei kuule, ei kelepaa, hei. Tosta noin. Tarvitset tuohon luvan pelaajalta an administrator. Tehän ette mun mailoja vie. Teko tosi hyvin. Mun mailat. Mä en suosta. Kaik on viet. Kyllä. Pelastakaa Glyffi ry kommentoitu tänne YouTuben puolelle. Mä oikeesti mä yritän syödä leipää ja saada mun HP takaisin, niin mä menetän tota HPta melkein yhtä nopeaa kuin mä saan. Ja Jallukin kuoli. Jaa, meikäläinen tapetti. Jallukin nättiä. Kuoli. Niin se risee. No toisaalta nyt on ainakin täydet helat, että jos niinku siitä lähetä. No se on kyllä kieltä. Menetkö sä sun kamat vai onko sulla ne tallessa vielä? No, ei, kamat on vielä tallella. Eihän tämä nyt ole aiheellista. Stop doing that! Stop! Nyt loppu se lyöminen, hei! Nyt loppu tää. Hei, täällä on ovi auki. Hei, montako kiekkoa siellä nyt on kentällä tällä hetkellä? Miljoona. Musta tuntuu, että tää nyt ei mennä ihan niinku... suunnilleen. Great success! Kiekkoja. Kiekkoja kaikkialla. Ja tää servu taas kaatua. Oi, ei kaatu. Sinä kaatu. Täällä on viisi, siis täällä on todellakin, täällä on miljoona kiekkoja. Ei oo todellista. Hyvä ei oo todellista, täällä on oikeesti 20 kiekkoa täällä. Oi. Tää on niinku hyvä ja laadukas vappustriimi. Vappunaamarit päähän vaan. Oi että. Siis siellä on 6 kiekkoa tällä hetkellä kentällä. Se on ikään kuin... kiekkoja kaikkien ei tarpeisiin. Ei oo mailoja, ei oo urheilujuomia ja kiekkojakin löytyy enemmän kuin se yksi. Joku vettelee potioneita maahan. No niin. Tein siis kätevää. Se on varmaan sen huoltaja ja mennyt heittämässä jonkin verran niitä. Kyllä. Juomat sinne. Hei, mä oon melkein kuollut tänne, niin kuin, come on, älkää tehkö sitä. Jatkuvasti saa tää leipää vetäillä naamaa täällä. Voitaisko me nyt vaan ihan rauhallisesti pelata jääkiekkoa näillä 6 kiekolla? Kyllä. 6 kiekon täytyy olla jotenkin vastaan. Niin, täytyy olla vähän enemmän. Kyllä. Siellä. Oi. Montako kiekkoa siellä? Voimme tappaa nää kiekot. Mä tein ne tappaa kiekko. Hei Glyffi, sä ymmärsit jääkiekon tarkoituksen väärin. Se ei oo tarkoitus. Vaikka sinne mennään kiekon perässä. Glyffi, mä tykkään tuota sun asenteesta, mutta niinku ne vastustajat ehkä pitäis tappaa. Ei sitä kiekkoa. No sekin onnistuu kyllä. Oi, no hyvä, joku perus amerikkalainen jääkiekkovalmentaja sille, mutta tapaa tuo kiekko. Miljoona kiekkoa myöhemmin. Näkee, kun joku kirjaimellisesti oikeesti hakkaa sitä kiekkoa sillä mailalla. Kyynel tulee vaan silmän kaunista. Tää on maailman paras urheilulaji. Maailman kovin jääkiekkoliiga. Mailat varastettu yhtä peliä ei olla saatu pelattua edes loppuun asti, kun kiekko on mennyt rikki. Yes. Tää on hyvä, kun katsoo, kun täällä kentällä, täällä jääkiekkokentällä, niin jotkut juoksee miekkojen kanssa toisten perässä ja lätkii pelaajia naama. Perus SM Liigan ottelussa joku vaan vetää sen puukon jostakin taskusta. Juoksee siellä kentällä puukon kanssa. Nyt taklasit minua viimeisen kerran. Oi. Mua ei taklata kuulee. Niin tosiaan, miten sitä niinku pitäis nyt oikein pelata? Sä et kaikki käy hakemassa tuota mailat, ja on 4 pelaajaa molemmilla puolilla kentällä. Missäs täällä on niitä mailoja? No... Täällä oli niinku... Hetkinen, mulla on yksi jäljellä, mä en suostu täällä, mä lähden äkkiä pois. Siis hetkinen, täällä on... On sininen tiimi, ja on
sitten munakoissa tiimi. Team. Pick your poison. Mikä munakoissa on englanniksi? Team. Come on, saisinko nyt... Kyllä, Team Eggplant. Saisinko yhden mailan? Niin. Kiitos. Et saa. Mun mailat. Elä nyt sieltä jaa lumea ottamaan mailaa. Sulla on omat mailat tuolla toisella puolella. Tää on sinistä tiimin maailma. Käyn pölyä se vastustajan maila. Jumalauta. Hetkinen, missä sitä... Aita... Teillä onko tuota tässä? Aita on Zambo! Okei. Okay. Selkee. Selkee. Noniin. Mä tuun sinne sitten, kun mä saan sydämen takas. Mun sydämen... Elikkä tuota... Jos... Sydämestä... Hei, elikkä sit mä oon tiimin liideri, niin... Please hakatko. Se on ilmeisesti tämmönen kultainen lapio on se maila, jos en aivan täysin väärässä. Aa, kultainen lapio. Kultainen lapio? Siinä on kyllä arvokka. Vai... Arvokkaat mailat. Kuokka. Ei, maila on kuokka. Ottakaa sieltä dispenserista sieltä. Minä yritän. Yksi. No niin, tulihan se maila sieltä. No niin. Yritä kovempaa. No niin, nyt try harder boy, try harder. Okei. Okay. Sitten pitää saa kaikki ylimääräiset kiekot pois. Ja... Hele popin sanottu kun te. Tappakaa ne kiekot. Niitä kun me ei voi vahingoittaa. Mä paljastan sen tässä, mutta täällä on täällä areenata, stadiumin takana on tää selostamo, jossa lukee, että avataan eventissä, niin tästä pystyy kiertämään, tästä ohi ja mennä tänne sisälle silti. Pystykö mä... Niin. Ja mä pystyn trickjumppaamaan tänne sisälle tänne niinku selostamoon. Eikö? Kamalu lukossa. Okei, okay, koitetaanhan nyt saada nämä kaikki kiekot nyt vaikka tonne jonnekin maaliin tai jonnekin muualle. Okei. Okay. Ja peli etenee noniin oikein hyvin. Pelissä ei ole ainuttakaan kiekkoa tällä hetkellä. On! Yksi noin kiekko on pelissä. On täällä vielä pari näitä kiekkoa. Porukka hakkaa toisiaan mailoilla, miekoilla, käsillä, kaikella mahdollisella mitä löytävät käyneet. Noniin, kiekko menehän nyt sinne. No niin. Homma toimii. Okei, nyt täällä on, taitaa olla vaan yksi kiekko. Hei, näin. No, this is part of... No niin, nyt meillä on yksi kiekko täällä kentällä. No niin, hyvä. Meillä on siis kaksi. Jallu, we noniin have two kiekkos. No. On tuo yksi kulmakiekko vielä. No niin, se on pois nyt pelistä. Right. Nyt on yksi kiekko, nyt se lähtee näin maaliin. Juoteja, tai selostaja tuli hakkaamaan tämän kiekon maaliin. Mä en hyväksy tätä meininkiä. No siis... Pistetään kiekko, se kiekko nyt sinne kiekko niin. Kiekko maaliin. No niin, ylimääräiset kiekot kiekko pois. Kiekko maaliin. Ja se klyffi menee tonne sen selostajakoppiin mutisemaan asioita. Mut se on laillisesti kiinni. Se on laillisesti kiinni, siinä pitäis päästä. No niin, nyt on pelipaitakin tässä päällä, että nyt voi jää vissiin aloittelua. No niin. Alright. Eli sininen tiimi tälle alueelle. Ei oo kyllä, tänne selostajakoppiin pääsee nyt, mahtavaa. Mut potkittiin pihalle tuolta noin asia. Sitten munakoisotiimi tänne päin. Team Eggplant. Elikkä, no omaan tänne tota, katsomoon tai vaihtokoppiin, mikä tää onkaan. No niin. Team munakoiso tänne. No niin. Jos ei oo mailaa, niin sitten... Voi. Ootte katsomossa, sanotaan näin. Kyllä. Jos ei oo mailaa, niin sinne vaan odottelemaan ja tuota... Hetkinen. Dori. Olisiko nyt? Kyllä. Yes. Olisiko nyt tässä tätä porukkaa? No niin. Joo. Joten nyt on sitten 5 pelaa. No, elikkä viis pelaajaa tota, kentälle. Pelaajat vielä. Noni, kentälle sieltä. Let's get ready to play. Menkää oikealle puolelle. Hei, älkää oikeesti nyt lyökö minua. Mulla on vaan oikeesti yksi niinku puoli sydän enää jäljellä, koska minä en pysty syömään tätä leipää. Joten sun ei kannattaa sanoa ääneen tuota. Sun ei olisi kannattanut sanoa Jallu ääneen tuota. Noni. Ja tilannehan menee, elikkä että mut yritetään tiputtaa alas. Kissa! Kissas, mä en hyväksy tätä. Mä murhaan tän kissan tänne ylös, jos yrittää tiputtaa alas. Mutta tilannehan menee. Kovaa taklauska piilta. Että. Meillä on tiimi sininen oikealla puolella katsomosta, selostamosta katsottuna. Ja tiim munakoiso
vasemmalla puolella selostamosta katsottuna. Ja peli on alkanut sillä, että pelaajat yrittävät tappaa toisiaan. Esimerkiksi Jallua hakataan. Tää on niinku just tää pelihenki on tässä erittäin hyviä. Meillä on ihan varmaan, onko ne vielä mun omia puolulaisia, ja jotka sitä yrittää tehdä. Ilmestyy laama. Kentälle ilmestyy laama, joka ei, jonka ei varmaan pitäisi olla täällä kentällä. Mutta kentällä on ilmestynyt laama. Kyllä. Onko se laama vai onko se alpakka? Kuulemme tietojen mukaan, laama on jäänhoitokone, eikä laama. Zamboni! Kyllä, se on jäänhoitokone, mikä kentälle ilmestyi. Anteeksi tästä minun lyhytnäköisyydestäni. Ja täällä selkeä. Kentällä ei ole ainuttakaan kiekkoa, mutta porukka silti pelaa ja yrittää tappaa muun muassa meidän jäähoitokoneen tää. Että joo. No niin. Mutta pidemmittä puheita, me oletetaan, että peli alkaa nyt. Olette valmiit pelaamaan. Kiekko on vapautettu. No niin. Pistäkää kiekko. Siellä, siinä on kiekko. Maaliin. No niin. Kiekko sinne. Kiekko liikkuu 0 metriä sekunnissa. Kiekko on siirtynyt 3 senttiä oikealle päin. Väärä suunta. Kiekko on jäänyt paikalleen. Joo, ei se hirveen kovasti kyllä. Kiekko ei liiku mihin. Kiekko lähti lentämään pois. Kiekko hyppäsi ja lensi itse pois, missä onkaan nyt. Ai, missä on kiekko maaliin? Se on jossakin. No niin. Minun selostaja yritetään tappaa täällä. Selostaja yritetään tappaa täällä kopissamme. Come on. Selostaja yrittää katsoa, missä kiekko menee. Jaa, nyt loppu se. Nyt loppu. Jallu. Joku taas lyö jollain muullakin kuin mailalla. Jallu on kuollut ja joku taas lyö jollain muullakin kuin mailalla. No ei, minä tuun takaisin pelaamaan. Pelaaja on tapettu. Hei, kiekko on maalissa. Selostaja on lennyt kentälle. Ei kun vaan uutta kiekkoa kentälle. Se on yksi nolla Jopille tällä hetkellä. Selostaja on lentänyt kentälle. Selostaja on hyvin puolueeton ja juoksee äkkiä pois täältä. Ai että. No mistäs mä nyt uusi kiekko saan? Ai uusi kiekko. Siinä on uusi kiekko. Selostaja laittaa teille uuden kiekon. Selostaja laittaa teille monta uutta kiekkoa. Hetkinen, kiekkoja on 2, 3! Kyllä. Toivottavasti kiekkojen määrä kelpaa, sillä kyllä ainakin joku niistä onnistuu pääsemään sinne maaliin asti. Veikkaisin. Parempi ois. No 4. Kyllä. Come on. Kiekkoja näyttää olevan kentällä melko monta. En ole ehtinyt nähdä, kuka on saanut pisteen, kuka ei ole saanut pisteen. Pari kiekkoa selkeesti. Muutama kiekko ja mä otan damakea jatkuvasti. Joku yrittää jatkuvasti lyödä ja tappaa. Täällä on pari kiekkoa ihan lähellä mennä maalle. Pari kiekkoa. Mä en tiedä, lasketaanko yksi kiekko pisteeksi. Ehkä. Come on, kiekko. Kiekko, sinä et jäädy siihen munimaan nyt oikeesti. Kyllä. Kiekko lentää kentältä pihalle. Se vaikuttaa pois. Kyllä vähän siltä, että se kohta saattaisi jopa lentää. Ja täällä kentällä kuolee enemmän pelaajia, kun täällä tulee maaleja. Joku yrittää jatkuvasti murhata mua tänne niinkö selostuskoppiin. Kulmavääntö on suurta. Ei se kiekko menee sinne päin. Okei, täällä mua jahtaa pelaaja, joka yrittää tappaa mua. Oh no. No ne. Oi, että ei, mä kuolin. I is dead. Et kiekko nyt sinne päin. Tottele, kun sinulla käsketään. Mä kuolin, ei. Mä en voi hyväksyä tätä. Mihin mun kamppeet lehdys? Come on. Eiköhän mun kamppeet lehtynyt mihinkään. Mä en saa, se vaan vähän pätkäs. No niin, nyt kiekko sinne maaliin. Kiekko maaliin. Tyhmä kiekko, mene nyt sinne, minnekö sinun pitäis mennä. Hyvä, kun täällä selostaja ei ole pitkään aikaa nähnyt, miten peli menee. Selostaja olettavasti toimii samalla tuomarina, joten näyttää siltä, että pisteet molemmille on vielä pelissä, ja se on lentämässä sinisen tiimin maaliin. Ehkä. Se on täällä kulmassa munii vaan, täällä, että se ei suostu lähtemään tätä mihinkin. Täällä niinkö selostaja jatkuvasti hakataan täältä niinkö selostajan kopista pois. Että jos mä tuun tarpeeksi lähelle, missä selostaja näkee tämän pelin, niin mut hakataan pois sieltä. Jos mä en tuu tarpeeksi lähelle, niin mä en näe peliä. No ei, silleen meikäläinen tyrmätään tässä ihan kohta, että jos niinku siitä lähdetään. This is not good. Mä annan pisteet. Mä annan neljä pistettä kaikille. Jaha, ja mulla meni maila poikki sitten tossa vielä. Näin. Mä meni poikki. Taas kun keskellä määrin hajoaa mailalla. Kyllä. Nyt on niin. Ja sit meikäläinen vielä. Se on suomalaisten perus. Sit meikäläinen vielä tyrmättiin tuonne, että
Niin kovaa ja innokasta pelaamista, että mailatkin katkeaa. Ja täällä hyvä. Jep. Selostaja on löytynyt vähän fiksuman spotin tulla pelaamaan tänne. Täällä selostaja silti pahoinpidellään täällä toisella puolella tää meidän areenaa. Selostaja joutuu juoksemaan jatkuvasti, että näkee miten täällä käy. No niin, kiekko menee sinne. Se hyvä. Come on. Selostaja ei ehdi katsomaan tätä kiekkoa, kun täällä pahoinpidellään jatkuvasti. Yes, kiekko meni maaliin. No niin. Okei. Okay. Twitteristä napahtua Juskun kuva aiheeseen liittyen. Porukat juoksee kanaan perässä. Yhtou. Ihan loistava kuva. Tässä pitää tietää, että tuo kuva liittyy myös pariin muuhunkin asiaan. Mutta no, ne tajuaa vitsin, jotka ovat asiasta tietoisia. Shameless self-advertisement. Ei. Mä en mitään tarkemmin täällä, sanonut. Täällä selostaja oikeasti ottaa turpaan enemmän kuin tuo kiekko tuolla kentällä. Siis niinku... Siis, jos mietitään tätä, että olisi niinku jääkiekko MM-kisat ja yhtäkkiä vaan jotkut selostajat alkaisi vaan vetämään Antero Mertarantaa turpaan sille selostuskopissa. Sille, mitä täällä tapahtuu? Olisi varrilla, joku hetkinen. Onneksi selostaja on löytänyt sneakin spotin täällä kentällä, missä kukaan ei tiedä, selostaja on. Ja nyt on vaihtunut jääkiekko maailmat, on vaihtunut miekkoihin. Täällä lyödään jääkiekko maailmat sieltä miekalla toisia pelaajia naamaa. Okei, eiköhän me voida tulla ihan siihen lopputulokseen, että tää oli aika iso menestys tää jääkiekko-ottelu. Tää oli todella iso siis menestys. Niin tää oli niinku todellakin suuri. Me voitaisiin ehkä tehdä tähän vielä semmoista, että me otetaan pikkuset joukkuekättelyt sitten tähän. Kyllä, joukkuekättelyt miekkojen kanssa. Onne. Kyllä, me päästiin siihen tulokseen, että voittajaksi selviytyi molemmat tiimit. Kyllä, jokainen on voittaja. Jokainen on voittaja, jopa kaikki, jotka hakkasivat selostajia tai pelaajia. Olette kaikki Nonne. Ansainneet sen. Ehkä se meni paremmin kuin odotettiin. Kyllä. Ja palkinnoksi te saatte tuon kiekon itsellenne, jos saatte sen kiinni. Että lykkyä vaan matkaan, olette ansainneet sen kiekonkin itsellenne. No täällä on pari kiekkoa. Mullakin on pari kiekkoa täällä. Selostajan sydämestä puuttuu pieni palanen, joka tuli takaisin, joten selostaja kiittää ja kuittaa selostamisesta ja toivoo, että ihmiset jättäisivät selostajan rauhaan edes vähäksi aikaa. Ja Mä kuolin, selostaja. Täällä on vähän semmonen jännä tilanne, että täällä on pari kiekkoa karkaamassa. Okay. Kyllä, ne on täällä kentän ulkopuolella. Okei. Okay. Lähtenyt kävelemään. Mä voin pikkuhiljaa tehdä sille, että me aletaan vähän vaihtelemaan meidän minipeliä, koska kuten olette ehkä huomanneet, niin täällä serverillä on vähän ongelmia ollut. Ja tästä johtuen olisi ehkä ihan hyvä, että me käytäisiin vähän pelaamassa sellaisella serverillä, missä ei välttämättä ole ongelmia. Joo, se voisi ehkä hieman parantaa vähän tätä pelikokemusta. Joo. Ja striimiäkin ehkä. Mutta kunhan olemme... Joo, niin vois pari... Kunhan olemme käyneet testaamassa tämän uuden kokemuksen eri sevulla, niin tullaan kuitenkin takaisin toivottavasti toimivampaan FTV-craftiin. Jep. Jees, eli... Missä servulla hypättiinkään? Hyvä, kun mä en muista, että missä on parhaat, niin kuin the best. Vaikka. En minä tiedä, hypikselissä on jotain, joka luultavasti toimii. Siellä voitais käydä kokeilemassa. Käydään kokeilemaan. Mennään hyi-serverille. Jees. Täällä voit partyn tehdä vaikka minä. Hihihi. No, teepä sinä. Saatto olla se meidän party vastaava. Partyukko. Sano sitä jaloin, kun sä oot täällä serverillä, niin mä etän invite. Mikäs on se IP, kun minulta se puuttuu aivan täysin? Mikä? Voitte vaikka laittaa viestinä, tiedätte kyllä missä. Juu. Katsotaanpas. Minä voin pistää noin, hetkinen. Jopi ehtikin näköjään meikäläistä ennen, joten All right, yes. Hommas levy.
Näin, Partu varmaan... lisään sen tänne suoraan. Mutta ei varmaan mitä mä oon pisintä minigameja valita. Noi partygameit on ollut ihan hyviä ehkä mitalta. Joo, mä itekin mietin, että kun partygame voisi olla ihan kätevä. Ja tuota noin, dödä noin. Jopi on jo Partyssä hyvä ja tuota... No niin, itekin liityin. Joo, mä heitin Jalullekin tuon party invitein. Niinku party games 1, 2, click here to join. Hetkinen, sanoko Jallu Partyssä niin, niin otetaan party game. No niin, nyt. Nyt on. Nyt tepä ole. 3. All right. No niin. Welcome. Jahas. Me taas tällä kertaa pelataan. Me pelataan sellaista asiaa kuin en tiedä. Mikä sitä haluaa, että sulla on toi default skinny käytössä? Skinny? Mikäs? Mikäs se tämä nyt niinku on? Random. Partipelejä. Erilaisia minipelejä. Niin, sehän mehän ei ollut pelattu tätä silloin joskus. Siinä on sen verran pitkä aika, pass. Että itellä on... Jaha. Jigsaw Rush. Logical with the can blocks provided. Okei. Okay. Tota... Mitä copy the pattern... From the large canvas with the blocks provided. Ok. Katsotaanpas noin. Ei nyt tää meni päin seinä. Tuleeko mulla niinku mitään hajua? Teinkö mä tän ton oikein vai ei? Noin. Ei se mitään. Sitten... Tuo ja... Tuo ja... Noin! Ei! Yeah. Noo! Me ei ainakaan oltu ensimmäisen, sen mä voin taata meille kaikille hei. Nope! No. Ei, siellä oli. Muut sankarit siihen touhu. No niin. The floor is lava. Okei, okay. Okay, eli parkour. Muistakaa, jos tiputte maahan, niin voi ei, olette kuolleita, mutta ei se mitään. Onneksi tehän ette sellaista harrasta. Perhana. Patsi Joberinos. Tiedättekö mitä mä halusin huutaa teille? No. Et sä voititta. Sitä et. Oh, mä en ollut ensimmäinen. Sen mä haluan huutaa. joku pääsi vielä paremmin. Ei! Ei! Mie en varmaan pääse ees maaliin asti. Nyt. Jallu vielä on chanssi. Vielä on chanssi. No okei, okay, enää ei oo chanssi. Mä olin kolmantena. En kerran. Spider maze. Spider maze. Make sure to get through the tower in the middle. Avoid getting eaten by the spider behind you. Joo, siellä takana on sitten hämyheikki, joka on hyvin ikävä. Muistakaa syödä se hämähäkki. Is very tasty. Ei, väärä reitti! Väärä reitti! Seis! Joku kuoli jos piderille. Dang it! Dang ding dang mikä tämä on? Oh no, oh no. Hei! Hävis. Jopi! Mitä sä teit? Mä niin lähellä... Umpiko ja jälleen kerran! Ai, me hyppäsin se hämiksä yli! Mä oon niin lähellä! Yes! Yes! Ei sinne! Ei! Pystyn mennä katsoa, missä päin Jallu on täällä. Ja Aapo on ollut piirtänyt hienon kuvan muuten. Mä oon kirjaimellisesti ollut... Mennä! Tai se olikin Anza. Jaha, se jäi siihen. No niin. Mä oon kirjaimellisesti ollut sun takana, mutta sä kuolit. Miksi juoksit Spiderin verkkoon? Niin. Miksi sä teit sen? No kun mä luulin, että siinä olisi mennyt joku reitti sitä läpi. Kyllä se meni. Niistä pääsee läpi, joo. Vähän nopeampia noiden verkkojen kanssa, kai ehkä. Oh, ne ei hidastu niistä. Ai Joppi voitti. Joo, mä olin kuule maalissa aikoja ennen meitä. Aikoja ennen meitä. Nyt. Oh. Ice might be melting beneath. Aina se piti heittää. Joppi on niin super keskistynyt, huomaa sen, kun ei kuulu mitään ääntä. Hei! Oh, come on! Päätty aivan mahtavasti. Cliffy, you can't do it! I can do it and I shall and I will do it! Täällä joku pelaa jahtaa mua hyvin törkeästi. Pesy poissa reunoilta! Pesy pois! Älä syö keltaista lunta! Viimeiset sanat! Älä syö keltaista lunta! Legendaariset viimeiset sanat! Älä syö keltaista lunta! Se oli niinku juuri samalla. Ei kuoliko tuota, mä pääsin sen sanomasta. No niin, come on. Se on hieno se äänimodi, minkä saa johonkin näihin servuille, että kuulee etäisyyden päässä missä toinen. Aha. Silloin kun joku tippuu jostain korkealta alas, niin se on varsin mielenkiintoisen kuulosta. Aika siisti.
Se taisi tipahtaa sinne. Jep. Frozen Floor. Tää ei näytä hyvä. Joppilla on yksi tähti enemmän. Mulla on nolla tähteä. Best pattern in the wall by using okay. Blocks in your inventory. Te ette ymmärtä, mitä se tapahtuu. Tulee hikka päälle. Tää on niinku tietty, joten Japanassa on. Japanilaiset saa, ettei pitää mennä niinku... Hole in the wall. Ei, ettei pitää mennä noihin kohtiin, missä täällä on reik. I guarantee it. Mä takaan sen ihan oikeesti. Mä takaan sen teille, että se on just joo. Niin. No niin. Yes. Menit täältä seisomaan siihen kohtaan, missä se reikä oli. Hyvä. Jup. Hyvä tuli. Noin. Suosittelen. Yes. Jeepoi. Jeepoi. No, helppo. Ai helppo. Jaha. Ih, kuulija on helppo. Tää on tosi super vaikee. Okei, tää todella näin. Heti mä pääsin sanomassa tuon, niin tää vaikeutuu. You can't do it. Seis. Tää ei menny hyvin. Tää ei menny hyvin. Noin. Selkee. Laita! Mä en kerran hajottaa sitä niin perhana. Tein yhden virheen tossa. Noin. Katsotaan porukkaan. Human, I make mistakes. Ei! Melkein. Siis miten tää pitäis oikeesti niinkö onnistua täyttämään tää kohta? This is... Ei, kun tu... Näin. Ja näin. Näin. Yes! Jep, mä tein yhden virheen, mut siltikin mä voitin. Miks mä en saanu siltikään yhtään tähteä? Avoid the smoke at all costs by jumping over it. The game requires you to have particles enabled. Siis mitä savua? Minkä savua yli? En mä näe mitä savua täällä. Niin. Ah, siellä näkyy savua. Häh? Nyt näet. What? Hetkinen, häh? Oh! You jump in the smoke. What? Mikäs tässä? Oi. Pitää hyppää tuon savun ylitä. Jollakin pää vähän heiluta. Alright. Jaha. Pääräpä sinä aikasi! Oh, that branch, you jump into the smoke. Big smoke. CJ, I'll have two number 9. Extra dip. Number 9 large. Number 6 with extra dip. Number 7. Yeah. Nonne. Hey. Suck on these nuts! Suck on these nuts! Got it! Color as much canvas as possible with your eggs. Yes, what? Hyvä. Mä sekoitan ne päältä. Mä lensin sitä vaan... Joo. Mä lensin sitä loppuista pihalla. Mitä? Mitä? Ei minä tiedä. Peli ei tykännyt musta. Mulla on niinku mitään hajua, teinkö mä tän oikein, mutta tuota... Kai ehkä. Toivottavasti. Ei minullakaan! Ei sitten, kun ei saa sitten, voittaa. Et sä jopu, sä et ansaitse tätä voittoa täällä, tyydyntse. Ei ollut ekaa kerran. Haf. Yes, cannon painting! Nyt lähti sarja tulis. Mutta Jopi on vielä täällä listolla, Jopi on niinku toisena täällä niinku siltikin. Mikäs tämä? No niin. Beat the parkour by keeping a good rhythm. Rhythm. Tää on niin... Se on semmonen japanilainen peli, missä tuolta piti DSL-sti, että... Mä en muista mikä sit nimi oli. Se oli ihan hassu. Aha. Jaha. No. Aha. Vario peli vai? Ei ollu vario peli. Ei ollu. Tää hämää niin paljon kun tää hyppiminen jotenkin nopeuttaa tätä. Jep. Mä en ainakaan ensimmäisenä päässyt maaliin tässä. Se on aika varmaa. Ehkä. Onks siellä jotkut menny maaliin? Ei kai. Ehkä. Itse asiassa on. Nyt! No nyt te on! Pari sekuntia liian aikaisin pääsivät. Perhana. You have 10 seconds to finish. Tässä on niinku trikkinä se, että ei saa niinku... Pakostakin pitää niinku keskittyä hidastaa sitä pelaamista tuossa, että pystyt pärjäämään. Okei, tää loppu. Jopi oli silti toisena. Ha! Jopi oli silti toisena vaikka lenski. Jee, mä sain 3 tähteä. Mä sain 7 tähteä. Tydyns. Jokohan se tuot... Olen paras. Olen parsa. Olet parsakaali. Jokohan se FTV Crafti serveri toimisi tällä kertaa paremmin. Käy sitten katsomassa mikä meininki. Okei. Okay. Eli käy katsomaan. Vai käyvänkö vielä vetämässä yhdet ryhmäpelit täällä? No...
se vois melkeinpä itse asiassa nopsaa tota... Käyvän katsoa, että minkä, kuinka hyvin se toimii. Jos ei kovin hyvin, niin pitäisikö melkein joku toinen minipeli pitää? Kyllä. Tähänpäs. Elikkäs käydäänpäs vilkaisemassa, mitä sinne FTV Craftiin oikein kuuluu. Jos se tällä kertaa vaikka toimis. Aha. Kyllä tämä niin huomattavasti paremmin toimii. Kyllähän se toimii varmasti. Eihän siinä mitään ongelmaa voi olla. Heti kun pääsin sanoa, että on huomattavasti paremmin. Okei, niin kyllä tämä silti. No tällä vähän iso osa niin kuin maailmasta ei lataudu meikäläisellä, mutta... Se ei haittaa. Pikkuvikoja! Se ei haittaa. Aha! Jallu kuoli creeperille! Se tuli ihan selvästi meikäläisen takaa. Se oli vaan creeper. Niinhän sä sanot. Minä syytän lagia. Sinä syytät lagia, mutta hei! Lagi on kaveri. Tervetuloa takaisin tänne jääkiekkomatsin pariin. Pelaajia meillä ei ole. Mutta se ei meininkiä haittaa. Pelaaja 0. Kiekkoja 0. Mailoja 0. Pelitunnelma 0. Pelaajat ilmestyivät. Ja meikäläisellä ei ole hajuakaan, että minnekä ne minun dropit oikein jäi. Eihän täällä, eikä niitä pitäisi menettää mitenkään. No kun minä just laitoin tuo unlock drops, kun en tajunnut, että se tekisi tuolla. Ne on täällä, ne on mun luona. Olen tyhän. No boy! No en minä tiennyt, että se tekee tuolleensa. Top kie. No täällä mulluun. Selvä, missä olet missä sinä? Missä olet, Job? Minä olen täällä jossain. Joo, me kirjoitan tuon ylös, eli Jopin sijainti. Koordinaatit. Täällä jossain. Jossain. Siellä. Okei, meikä nopsaa hakemassa kartan ja kompassin, kyllä me löydän. Joo. Mä tiedän, se voi tehdä sen, Se on siellä jossain se paikka, niin se on aina niin hyvin suuntaan. Selkeä. Joo. Täällä on muuten hevonen, joka tämä selkä näyttää cobblestoneille. Aika siisti. Kyllä tää nyt näyttää ainakin vähän sen paremmin pyörivä. Huomattavasti. Tuo 700 ja miinus 300 jallun kamat. Operaatio Get Jallus Stuff. 1700 miinus 300. Okei, elikkä ne on tuolla päin. Hetkinen. 1700. Onko se 1700 vai miinus 1700? Miinus 1700. Eikö 1700 lukee chatissa? Miinus 1700 miinus 300. Eikö se on miinus 1700, kyllä. Sitähän, mitä? Saanko mä otettua nää kamat maasta, ei mulla se ole tilaa. Please no. Miksu veti jallun kamat täältä. Nonni. Niksu on vienyt. I want my stuff back. I feel so naked without my armor. I want my stuff back. I need my stuff. God damn it. Haluaisko joku nyt edes antaa meikäläiselle jotkut housut? Et sä sellaisia tarvi. Ei ole, mutta... Sä tarvitset sen miekan, niin sä pääst... Unohin pakata mukaan. Sä tarvitset sen miekan, niin sä pääst mätkimään. No, sain minä ainakin tää... Ei ollut, sun kamat on täällä tulossa. Kyllä. Nois. Nois. Sitten. Jääkiekko ei oikein ollut meidän laji tässä pelissä, niin... Seuraavana... Mikäs on se... Seuraava asti asia? Mikä meillä olikaan seuraavana pelimuotona täällä yllättävien pelimuotojen maailmassa? Mä otetaan vaan skeletonin äkkiä tästä. Näin. Tänne päin. Hyvä. Missä tänne päin. Missä on tänne päin on täällä... Täällä. Okei. Täällä pohjan tähden alla. Toiselle tapahtuma paikalla. Näin siellä. Toiselle tapahtuma paikalla. Kyllä. Eikä täällä on jääveistosviritelmä juttu. Missäs päin te olette nyt? Siellä on semmonen juttu. Jop. Mitä teit sen?
Why did you do it? Don't do it. Täällä on useampi tällainen teleportti, miksi mä huomannut sitä. Rip. Miksi tämä teleportti ei toimi? Siellä toisellakin, no niin. Siellä reunallakin on niitä, siellä vieressä. Okei, me ollaan täällä patsaan veistopaikalla, jossa tehtävänä on veistää patsas jäästä. Eli tässä ei voi rakentaa, ainoastaan tuhota. Ja. All right. Meillä taitaa olla aika monta näitä erilaisia kohteita täällä käyttävissä niin sanotusti, niin... Muutama. Siinä voi... Paitsi että... Montako näitä nyt on täällä? 1, 2, 3, 4, 5, 10. Voiko tässä toinen juttu tässä vieressä ensin? Tällä nyt on vieläkin vähän vaan semmonen ongelma, että en pysty edelleenkään syömään. Sä et syö mitään tänään. Sä et syö mitään. Et yhtään mitään. Jos laskin oikein, niin näitä jääpalikkapalasia on 15. Ja 12, kyllä, anteeksi. Eiks 15? Moderaattori sinä hämästi minua. Joo, 15 tällaista jääpalikkaa ja kolme hengen joukkueet. All right. Joo. Ja mä voitais varmaan olla tuomareita sitten. Joo. Niin. Jep. Saatte ne. Te katsojatte rakennella täällä näin. Katsojat pääsee tekemään jotain. Tai rakennella siis. Tässähän nyt... tarkoituksenahan on siis että veistetään tommonen jääveistos. Jep. Eli ei veistät, rakenneta eli vaan. Eli tuhoatte sitä takataan. Jäätä siitä. Ja maksimilla on kolme hengen joukkueet, joten... Ja me ollaan... Ja me ollaan tuomareita, Jallu, Job ja Klyffi, joten me ei itse veistetä mitään. Me ollaan se tuomaritiimi. Mut pitää yrittää esittää jotain, tehkää jotain FTV-hän liittyvää, kyllä. Jos onnistutte jääveistoksesta vetämään tai veistämään tekniset ongelmat, niin sit ois kyllä aika, sit ois erittäin osu. Sirvu kaatuu. Palkinto menee. Ja palikoita ei voi laittaa takaisin. Jep. Kunhan joutatte. Joo, mutta tässä vaiheessa kun työ alatte sitten tekemään näitä, niin tässähän voisi jo periaatteessa ehkä vähän lukea vähän Twitteristä, että mitä sinne on tullut. Sillä oli ainakin hyviä kuvia sinne on tullut. Elikkä tosiaan hashtagillä Yle FTV voi laittaa Twitterin viestiä ja parhain twiitti voittaa T-paidan, joka pitää sitten lämpimänä koko Suomen kylmän kesän. Kyllä. Jep. Mulla on. Tai ja se vaan tarvitse FTV:hen liittyvää, mutta ollaan vaan soittaa vapuukin liittyvää. Kyllä. Mä yritän katsoa kommentteja samalla, mulla on kaikkia virustunutta viestejä tullut ja kaikkia mahdollista tässä. Ja täällähän onkin sitten kysytty, Norli Snake on kysynyt meikäläiseltä täällä, että miksi et aloita räppäämistä, kun puhut hyvin nopeasti, niin saattaisit tienata miljoonia. Niin, eihän sitä ikinä tiedä, mitä tulevaisuudessa saattaa tulla. Jallu, rapper. Jallu, sen moottori tulee. Hei, tsekatkaa meikäläisen mixtape SoundCloudista. Tsekatkaa mixtape, boys. Ja. Mä yritän päästä tähän rap-gameen mukaan. Jou. Rahaa. Autoja. Kräppiä vaan tekemään. Jep. Hetkinen. Ja siellä on muun muassa Aapo Salonen on laittanut tommosen ihan hienon piirustuksen tuonne. I like FTV. Ja sit siellä on Klyffi, Job, Jallu. Kommentoinkin sitä aikaisemmin, kun yritettiin hajota siihen. Joo, se jo mainitsin. Siihen labyrintti juttu niin, siitä kyllä. Niin joo, aivan totta. Tuollaan Sara Somerkalli on myöskin laittanut tämmösen kuvan, että kun Jalu ei pysty syömään ja minä taas yllättävän väsyneen näköisenä siinä kyseisessä kuvassa. Siis sä oot kyllä se niinku, kuten aikaisemmin sanottu, niin on niitä henkilöitä, joilla on kestohymy. Niin. Niin sulla on niinku kestoväsymys. Kyllä. Siis mikään määrä energiajuomaa tai kofeiinia ei niinku auta meikäläisen. Niin kun, vaikka sä tekisit sun kahvin Red Bullista, niin sekään ei auta. Nope. Siis vaikka me löytäisin jostakin semmosen 2 litran Red Bull-tölkin, joisin sen ykkösellä. Mut todennäköisesti ainoa reaktio, mikä se saattaisi niinku aiheuttaa, se, että meikäläinen haukottelis. Mä ajattelin, että sä niinku nukahat siihen vaan niinku suoraan. No se voi olla. Toisaalta sydänkohtauksen mahdollisuuskin siinä on, mutta... Pikkuvikoja. Ei ehkä ihan mitään pikkuvikoja. Mä sanoisin, että joo, että se ei kyllä... Niin siinä on aika isot viat, että jos sydän pysähtyy. Niin.
Pikku vikoi. Tydyns. Jaa, siellähän näyttää jo rakentuvan kaikenlaista. It's hänuun. Eikö hetkinen, mitä seis? Tulee niin tulta... It's hänuun. Aina kun Jop sanoo, niin tietää, että mies keskittyy johonkin tosi keskittyneeseen juttuun. Kyllä. Ajat, no! Keskityn keskittymiseen. Cliffy! No! Mikä on meni niin? Tuoli. Mä näin ton. Ei tiputa toisten rakennuksista. No. Tai veistoksista. Mä yritän löytää tietäni takaisin sinne. Katsotaan kuinka hyvin se onnistuu. -1100. Täällä on teleportti. Eli mikä -1100 ja -600 vai? 600. Asia +600. Okei. Okay. Katsotaanpas. No niin, eli tästä vaan me kävelet tonne päin, niin sen tänne päin. Tididin. No kaikenlaista mielenkiintoista näköistä kyllä tuossa. Ei tuota toisten settejä. Muistakaa se. Keskitytään siihen omaan tekemiseen. Keskitytään omaan hommaan ja yritetään olla kuolematta myös. Se on ehkä ihan hyvä tavoite. Täällä on hyvin niinku tilaa kaikille, että Jos itse olisin ehkä voinut osallistua tähän kyseiseen rakentamiskilpailuun, mä olisin hakannut tosta ensinnäkin kaikki jäät pois, ja sitten se minun teoksen nimi olisi ollut niinku mahdollisuudet siihen, että FTV-striimi toimisi ilman teknisiä ongelmia. Tödyn! Ei ole! Ei ole. Sä menit antamaan hyvän idean, pois. Näitä riittää. Teknisiä on... Siis jo mä itse asiassa mietin, hei nyt mä mietin, että meillä ei ole teknisiä ongelmia ollut tässä lähetyksessä vielä, tai silloin niin mietin lähetyksen alkupuolella. Niin no, meillä oli ehkä niinku korjataanko aloittamisessa. Kyllä, mutta sekin... Aloittamisessa no, ja siis, vähän sitten tuossa striimin toimimiseen saamisessa. Tekniset ongelmat itse asiassa, niin ne... Eli toisena meillä ne liittyy tähän serveriin. Noin. Eli kyllä meillä oli teknisiä ongelmia. Servu päätti tällä kertaa olla vähän... ei niin toimivalla päällä. Mä en kuollut vielä. Eläpäs nyt hypii siellä. Tää oli hyvin. Hyvin lähellä. Hyvin liian lähellä. Onko meillä muuten aika rajoitusta tälle kilpailullemme? Ei taida olla vielä semmoista päätettynä. Okei. Okay. Ja täällä on Jallun idea kopioitu, sillä täällä on yksi kokonainen jääpalikka landia, niin melkein täysin tyhjä. propsit no, siitä. Kyllä. Onko täällä vielä ilmestynyt mitään muotoiltua jääpalikkaa? Paikkaa, tai ei joku toinenkin muuten tippua kuolee. Tällä tyypillä on ihan hirveesti näitä hakkuja. Käydäs katsomaan. Joo, kyllä se on ihan mielenkiintoisen näköisiä luomuksia kyllä tulossa. Totta. Kuule. Yhtä hajoneen näköisiä kuin nää striimit välillä. Yhtä hajoneen näköisiä kuin Jallu perinteisenä päivänä. Yhtä hajonneen näköinen kuin minä 2 tunnin kipinän vuorossa. Kyllä. Toi väsynyt kuva ei riitä kuvailemaan mitään sellaista. Mikä Jack Bauer vai mikä se oli? Aapason on laittanut myös toisen kuvan tonne, että kun on teknisiä ongelmia. Tää on totta, se on kyllä. Se serveri sanoo, tiedätkö se yhden meemi, että silloin kun tulee teknisiä ongelmia, serveri sanoo drop it. Ja sitten kaikki kaatuu. Drop it. Se meinaa, ja tuo ääni meinaa tässä tapauksessa sitä, että se on se ääni, kun porukkaa lentää pihalle tältä serveriltä. Drop it. Eikö se heti siinä vaiheessa, kun alkaa tulemaan netti, on, niin pitäisi lähteä sen Seinfeld temeen vaan sanoa. Mikä se oli se Vielä oli sellainen kolmas teo, mitä aina käytetään, kun homma epäonnistuu.
mikä sen nimi oli? Kurp. Rakennus aikaa vissiin pari minuuttia vielä jäljellä. Mulla on, mä muuten taas onnistuin tippumaan ja kuolemaan, mä yritän löytää mun kampeita. Ah, mä vissiin täällä. Kätevää. Yes. Mitähän? Cliffy, yritä nyt pysyä siellä niin kuin oikeesti vaikka maan kamaralla. Mähän sanoin, että meidän iso tavoite on se, että me ei kuolla. Se on erittäin iso tavoite. Se on hyvin, hyvin, hyvin suuri tavoite. Hei. Joku heittää mun kampetta. Kiitos. Mä sanon, jes, mie pystyn syömään jotain. Sä pystyt syömään. Jes! Mahtavaa! Nälkäsi on nyt. No niin, striimin tavoitteeseen ollaankin sitten päästy, eli nyt voidaan lopettaa sitä tähän. Meikäläinen saa jotain ruokaa. You ate it! You made it! Nonne! Täällä joku hetki on muuten hyvin paljon tikkaita. Mulla muuten se on ihan hirveet teknot täällä. Ei näiltä pojilta ei kuulkaas tikkaat loppu. Ei näiltä pojilta tikkaat loppu. Minun aikoinani tikkaat toimii silleen, että mentiin toisten päälle seisomaan ja käytettiin käsiä tikkaina. Nykyään näillä ihmisillä on oikein puiset tikkat. Hyi, että. No niin, minuutti jäljellä rakennus aikaa. Sehän meinaa sitä tuota, että tulee, tehkää parhaani. Tulee hyvin kiire. Pysymäänpä se alla. Seis. Drop it. Nonne. Täällä on hyvin mielenkiintoista. Sanotaan, että hyvin vaihtelevan mielenkiintoisen näköisiä rakennelmia. Kyllä. Täällä on. Me haluun ihan oikeesti sitten kuulla, että sit kun me päästään kysymään näitä rakentajilta, että niin kuin mitä tämä pitäisi esittää, niin sitten me veikkaan, täällä on tulossa mitä aikamoisia vastauksia. Mitä tämä pitäisi esittää? Nykytaidetta. Fair enough. Miksi mä oon vesimelonia mun leivän sijasta? Okei, okay, rakennusaika päättyi niin sanotusti. Jep, joten kanssa aloitetaanko me vaikka esittely täältä ihan vasemmasta kulmasta? Ihan vasemmasta kulmasta, okei. Okay. No, vaikka täältä niin. Joku kuoli mailla. Joten, tää, kenenkäs tota noin, niin tämä sitten on? Tää taitaa olla Jekku Kakkosen luomusko tässä on. Tämä mahtaa olla. Tämä mahtaa olla Jekku Kakkosen luomus. Ja mitä tämä oikein esittää? Jaa. No siis se kyllä niin kuin näytti perunalta näkikseltä. Se on peruna, kirjoitti joku chattiinkin. Se on peruna. Mitäs? Se on peruna. Se on kyllä. No kyllä, kun sitä ehkä niinku silleen. No joo, se perunahan se on. No se on peruna. Kyllä, jos sitä tälle tietystä kuvakulmasta kahtoo, kyllä se alkaa ihan vähän muistuttamaan perunaa. Tulee. Okei. Jos niinku kahtoo silleen tietystä kuvakulmasta, kallistaa vähän päätä, sulkee toisen silmän, siristää toisen. Kyllä se näkyy. Kyllä se alkaa näyttämään. Alkaa näyttämään Jallu sinun tietokoneelta. Sitten tää toinen. Tää on kyllä yhtä tyhjä kuin Jallun katse, mut siis. No melkein. Tää näyttää jo. Tää on yhtä tyhjä kuin meikäläisen mahdollisuudet kotiutua joskus. Ei tuu tapahtumaan. Joo. Ei, vitsi. No niin, ja tosiaan, mikäs tää tota noin sitten Konde on? Tämä uskon ainakin, että tämä on Konden luomus. Tämä on. Se on yhtä tyhjän kanssa. Yhtä tyhjän kanssa, kyllä. Se on. Sinänsä aika syvällinen nimi, että yhtä tyhjän kanssa. Kyllä. Se esittää nykypäivän yhteiskuntaa. Tyhjä. Mille? Okei, no kai se on sitten yhtä tyhjän kanssa. Ja mennään sitten tähän seuraavaan, että mikä sitten tämä on tässä? Tässä on kipsun. Tämä näyttää vähän niinku hampailetta, tiettäkö? Niinku kattoo tuota tietysti ku. No hammasrivi ehkä sille tietyllä tavalla. Sellainen, tiettäkö, sellainen niinku. Mä näin sen jotenkin 8-pikselinen monster, joka on niinku syömässä jotain, jos kattoo tältä niinku tietyssä kulmasta, tietystä päästä. Niinku sellainen, tiettäkö, sellainen niinku slime, joka syö jonkun. Se aluksi on niinku ton näköinen, se niinku syö sen ja sitten, en mä tiedä. Kenenkäs rakennelma tämä edes ylipäätänsä on? Mä ihan väärässä olin sillä jipsun. Joo. Ellen ihan väärässä ollut. Tai tämä enää. Olet. Täysin. Se,
Täysin. Se on ilmeisesti suu. Se on suu. All right. Sitten on varmaan ehkä seuraava vuoro. No, tää on... No, tää ei näytä ihan suulta. Tai... No... Ei se... Hmm. Olet sanaton. Olet sanaton. Mä oon melkein kuollut. Onko se yläviitonen? Yläviitonen. No, jos siinä on niinku silleen, että tässä on kaksi kättä, jotka sitten periaatteessa lyödään toisiin, niin... Ne mutatoituu toisiin kiinni, silleen... Käsi onkin kaksi kättä. No, periaatteessa, ja näköjään tässä kädessä on sitten reikä, että en tiedä, onko se ihan niinku silleen... En tiedä, onko tämä ihan mikään terveellisin käsi, mutta... Straight out of Chernobyl. Mä en edes tiedä, mistä tässä on, että näissä puhuu. All right. Sitten taas seuraava. Tässä on tapahtunut pieni väärin. All right. Sitten taas seuraava. Mikäköhän tää on? Niin sä meinaat tätä... Tää ihan oikein puolimmaisesti tässä eturivissä. Tää on niinkö... Tää näyttää se niinku joltakin maskilta periaatteessa, jos täältä se leikaa. Niin, tää on niinku sitä Crash Bandicootin sellanen maskihahmo, vaan mikä se oli se yksi. Niin. Jos siis tulee vähän mieleen. Ihan mielenkiintoista päästä Me nähdään näissä jotain, mitä niissä ei tämä ole. On jallu. No, on totta. Tämä on jallu. No silmät on kyllä sen verran ohuet, että... Joo siis... Siitä vaan... Jallun väsymys, kyllä. Se on niinku sen arvoinen suoritus, että sä saat kyllä ihan omenan tästä hyvästä. Siitä. Omena päivässä pitää väsymyksen pois. Eiku hetki, seis. Ei. Se on aika hieno kyllä, niinku tunnistan itseni siitä. Kyllä. No niin, sit mennään tähän seuraavaan. Tää on niinku alieni, vaan mikä? Tää on... Aliens. Tää... Se on it's jotain. Something. Se on jotain sanoin kuvailemason. No nythän se alkoi sitten se haukotus. Nyt se nukahtaa siellä sitten. Mitä minä kuulen? Siis etsin niinku kaikissa taidenäyttelyissä ja vastaakin. Sä vaan niinku keikut siellä mukana ja melkein nukahat pystyy. Siis sepä siinä onkin. Minä en käy taidenäyttelyissä. Ei minäkään. Ei mistä kukaan varmaan käy sellaisissa. Mm. En ole tarpeeksi sivistynyt sellaiseen hommaan. Kyllä sä silti perunan tunnistit, että... Joo, ja Noor oli piirtänyt munakoisen jallu, joka on hyvin väsynyt. Hyvin väsynyt! Väsymys maksimus. Ja täällä on väsynyt Jopikin postattu. Ja tuolla myöskin Twitterissä on Vili71 on laittanut tommosen, kun nää laitetaan striimaamaan kuvakertoon kaiken. Siinä on myö kolme olleen, sitten One Eternity Later. Is true. Koska kerkeä alkava. No, ja tuo on kyllä hieno tuo Noorullin tuo munakoisen jallu. Mm. Se on erittäin hieno. Vetäkö seuraava? Joo, mennään vaan seuraavaan. Elikkäs tää seuraava, tää on... Kenenkäs tämä on? Onko tää Mr. Aliaksen vai... Israelias. Täällä on tikkaat, jotka vievät ei mihinkään. Stairway, nothing. Kai. Tikka tyhjyyteen. Nyt on kyllä kieltämättä pakko mennä, että tässäkin on vähän tämmösen poikkeuksellisen erikoisen näköinen. Ja siis niinku... Täällä mennään niinku reikä tänne sisälle ja... Täällä on tikkaat, jotka ei... Tää on varmaan niitä Yle FTV-servun rikkoutunut sielu. Teknisiä ongelmia, se yrittää olla jotain, mutta se ei nyt oikein onnistu. Erittäin osuva. Yrittää olla jotain, mutta ei vaan onnistu. No aika niin. Hetkinen. Aika sad. Siis tää servo oli toi. Olisiko sitten seuraava vuoro? Tää on nyt vähän tämmönen matalampi luomus selvästi. Tää on lyhyen. Itse asiassa tää aikaisempi luomus, niin tää vaatii taidetta, että tän ymmärtää, koska täällä pystyy hyppimään täällä sisällä ja kiipeämään ylöspäin. Me ei vaan huomattu sitä. Mikäs tämä seuraava on? Okei. Glyffin aivot. Tönts. No yhtä tyhjältä tää. Sielläkin menee varmaan tikkaita. Ei. Sitä kautta ne ajatukset varmaan siellä kulkee. Täällä on sitä tikkaita, jotka toimii. Nää johtaa jonnekin. Mut se on niinku, että ne kaikki ajatukset kulkee noita tikkaita pitkin, niin sitä kautta kestää niinku vähän hitaammin sitten päästä sinne kohteeseen. Hitaasti, joo. Mutta varmasti. Selvästi. Mut joo, sitten mikä... Seuraava. Tää...
Tää näyttää joku tuolla joku vene tai joku muu ois tuolla ilmassa tai jotain semmoista. Se on ankka, sen näkee tätä ylhäältä. Se voi olla, tää on lintu, mutta joku griffas sitä. Täältä ylhäältä päin katsoo tätä aikaisemmasta luomuksesta, niin se on selvä ankka. Sillä on niinku silmät ja... No se on kyllä, joo. No joo, mut siinä on kiellettyjä palikoita. No. Joku griffas, niin joutuu korvaa puu. Sovitaan, että se on joku semmonen puinen sorsa, tai... Puu, se on puu, joka okay. Vitsi. Tydyt. Glyffi ulos. Sulla on ovi varmaan sun selän takana tai jossain. Se on right, sit on seuraava vuoro. Ja tää... Onks tää niinku leivän paahdin vai mikäköhän tää seuraava on niinku? Leivän paahdin. Okei. Okay. Mä en oo ihan täysin varma mikä tää on. Onks se... Ootahan. Se on niinku... Se on... Se on niinku... Se on jotain. Se on jotain. Siinä on sitä jotain. Siinä on sitä jotain, kyllä. Siinä on sitä jotain, kukaan ei vaan tiedä, että mitä. Kyllä. Täällä on niin hirveästi potentiaalia. Mitäs tässä seuraavassa? Mutta sitä ei vielä löydy, sitä ei hyödynnyt sitä potentiaalia. Mitäs tämän seuraavan potentiaalin? Kyllä me veikkaa, että se on joku leiväpahdin varmaan. Saattaa olla. Kylläpä se nyt haukottaa. Aika pikkaat jonnekin. Kylläpä se nyt haukottaa ihan todenteolla. Näinkö sä arvostelet taideteoksia? No se mikä saa aikaan kovimman huokauksen tai haukottelun, niin se on kyllä varmasti aika ylivertainen teos siinä vaiheessa. Se on onnistunut jollakin mielellä. Niin mitä syvempi haukotus, sen parempi. Jellä. Siis onhan pitää varmaan niinku joku tommonen taidetoista vastaava hankkeen. Laita sen sun sängyn yläpuolelle. Sä yrität nukkua, niin ensimmäinen asia, tai ainoa asia, mitä sä näet, on se... Ei, vaan pitää tehdä jatkossa. Kyllä muuten nukahtaa. Kyllä, tämä taideteos on... Tää on niinkö... Mikä tää on? Se on dab. Se on. Sekin on. Mulla on yksi ylä jäljellä. No. No. Alright. Tuolla vissiin jotain selitettiin, että toi torni jäi tohon kun aika loppu. Että en tiedä, olisiko se pitänyt olla joku torni. En ole aivan täysin varma. Mutta se on. No se on nyt. Jep. Okei. Okay. Jotenkas sitten seuraava vuoro. Seuraava sitten. Tää on retro. Retro. Tämä rikottiin. Rikottu taideteos. Mut siis... Eikö se oo vähän niinku, et... Mikä jalo toi ääni on? Vaikka jonkun rikko, niin se tulee silti jotain mielenkiintoista. Mitä? Mikä toi ääni oli? Varmaan jotkut mopopojat päristeli tossa ikkunan alla. Sulla tuli nälkää, maha alkoi huutamaan. Noniin! Ei se nyt niin kovan nälkä. Noniin. Alright, sitten seuraava vuoro. Ja tämä... Tiedättekö, multa alkaa nimittäin oikeesti loppumaan sanat kesken, että mie ne... Siis sä menit ihan sanattomaksi tosta noin. Siinä siis sanat eivät riitä kuvailemaan näitä asioita enää. Joo. Olen hieman hämmentynyt. Kyllä. Olemme hyvin. Siis, niinkö... Miksi home ei toimi? Home. Kyllä se home toimii. Tulet ymmärtämään sen sitten kun pääset kasarmille. se on, kyllä se toimii, kyllä. Mä oon vähän pettynyt siitä niin, että kukaan ei tehnyt niinku... Jallu, tydyts. Jääpalikkaa. Badumts. Kyllä. Tälläkin ylhäällä on jotain settiä. Pystyt vielä kiipeämään sinne ylös. Ei tää oo totta, miten minun haukotuttanut oikeesti näin paljon? Tuo tarttuvaa, Jallu. Se on tarttuva juttu. Kyllä. Se on huono juttu. Se on huono juttu, mutta se on tarttuva silti. Me tarvitsee nyt jotakin, mistä me saa energiaa. Nonni, ja viimeinen on jääpalikka. Nonni, joskohan se tuolla nyt ehkä vähän. Nonni. Löin itteni kasvoihin, joskohan se siitä. Mä näen nyt entistä väsyneemmältä. Tyrmään itteni. Ja Twitterissä kommentoi, että haluan nähdä, kun Jallu nukahtaa. Hekkinen. Tuolla oli joskin striimessä.
Streamissa siis. Alan kuorsaamaan kesken lähetyksen. Se on käsikin Let's Play-striimit tässä speedrun-striimeissä, niin joku on pelannut jotakin tyyli 24 tuntia peliä putkeen, ja yhtäkkiä vaan niin simahtaa siihen penkin ääreen. Ei oo ihmistä tehty tällaista varten. Ja täällä on tosiaan, että tän nimi on Suuri jääpalikka, eli Suomen vappu. Suomen vappu, Suuri jääpalikka. Jep. No siis tuolla pihalla on lunta varmaan 10-15 senttiä. Jep. Kyllä. Tästä on yksi palikka hajus ja pois. Sitten vielä tämä viimeinen, elikäs... Joku tää viimeinen on ollut se Suuri jääpalikka? No niinpä se näyttää olevankin. En ole väsynyt, olkaa ihan hiljaa vaan. Jos ei oo mitään mukavaa sanottavaa, ei tarvii sanoa ollenkaan. Mikä vahtaa voittaa? Mulla. Kyllä me veikkaisin, että se on varmaan niinku ainakin... Ite sanoisin, että se on kyllä tuo Jallun naama. No siis... Se oli muista, mä tykkäsin sitä idasta niinku tän... FTVn rikkoutunut sielu, mikä se oli? Siis täällä on erittäin monta hyvää. Mä en tykkää siitä linnusta siellä taivaalla. Mun se on hyvä. Pitäisikö meidän niinku, että jokainen niistä kolmesta voittaa? Elikkä se lintu, sitten Jallun naama ja sitten vielä se FTV. Kaikki voittaa! Tervetuloa FTV Crafti, jossa kaikki voittaa. Ja mä kiipeen kukaan ei häviä. Blogläkillä tän yhden jääpalikan päälle. Oh boy. Kaikki ovat voittajia. Ykkönen on ykkönen. Mitä? Ai mitä? Ykkönen on ykkönen, kaikki voittaa. Alright, mutta olisikohan se sitten seuraavaan eventtiin sitten tästä? Seuraavat sitten taas on semmonen, tässä on semmonen vaara, että kun menee, niin inventori tyhjenee, joten heittäkää kaikki itemit jonnekin turvaan. Mulla ei täällä ole semmosia itemeitä, mitä mä tarvin. Huijausta tollanen puhe. Mä voin vain mennä ja hävittää kaiken. Eli... jos meikäläiselle, jos chesti löytyisi jostakin, niin sekin olisi ihan hyvä. Se olisi kyllä kieltämättä ihan kivaa löytää, kun chesti, mitä voisi käyttää täältä. Sä voi vissiin tehdä sellaisen, kleimataan joku pienen alueen. Miten se kleimattiinkaan, mä en muista nyt. Valtauksen tulee olla vähintään 15 blokin kokoon. Okei, miksi? No niin, eli siinä on meikäläisen alue. Jotenkas... Sitä kai itekin kleimata. Nyt sit vielä chesti jostakin. Nää. Jallu alue just siinä, jos mä itekin kattelin. Kätevä. Valtaus luotu. Kliffi, mulla on sulla lahja. Terpäs on aika paljon creepereitä. Mitä? Kliffi, mulla on sulla lahja. Kiitos. Mikä tää on? Ota toi ja. Okei, selvä. Kiitos. No niin, elku klyyppi. Mitä sä heitit mulle? Mä en ehtinyt nähdä. Herra jumala. Ota ne puut ja lähden menemään. Noniin. Mikä tää shulkerboxi on? Mitä? Niin paljon creepereitä. Joku kuoli. Macarena. Joku kuoli tänne. Ai. Mikä? Hemmetin noita heitti minun jollakin lasipullolla. Vain muutaman pullon tähden. Täällä on sitten reitti viimeiselle tapahtuvan paikalle, eli kun on valmiina, niin... tänne vaan. Here we go! Hetkellä. Terveisiin Super Mario. Super Mario! Missä se mun alue? Mennä se mun alue meni? Mä ite heittelen tuota mun kampeetäkkiä, mä tuun ihan just sinne. Pois sieltä. Super Mario. Oho, seis. Mä olen ihan yksi kerralla. Ihan kohta siellä, hei. Mä teen tän arkun tänne vielä. Näin. Tää on yhtä ongelmallista. Meillä pääsee teleporttailemaan. No niin, yes. I am here. Kaikki menee kerralla. Missäpä Jalu sä, tai Joppi sä oot? Tyhjentäkää inventori. Me tarvitsisin vielä hieman tota puuta. Hei, mä oon täällä. Tydyns. Tää on hyvin mielenkiintoista. Näin. Täällä olisi joku
King of the Hill-tyyppinen. Miten jollakin on timanttimiekka täällä? Kyllä, okay. King of the Hill-tyyppinen juttu. Kuka on viimeisenä pystyssä voittaa, niin sanotusti. Kartta. Aha. Jos kuolet... Arrat, eiköhän siellä on nyt aika lailla meikäläisen kaikki tärkeimmät. Kaikki vaan kartta käteen ja ei kun vaan liikkeelle. Se joka kuolee on häviäjä. Tyrynts. Joukkoetus tietenkin ihan all hyvä right. Kuitenkin totta kai. Ja, eiköhän sitä nyt voi mennä ihan vaan liikkeelle. Mä en uskalla jää tänne sopimaan joukkueita, joten mä lähden eteenpäin. Mulla on hyvin vähän HP:tä. Mulla on nekö... All right, siitä tyhjenty. Mulla on hyvin vähän HP:tä. Jopi kuoli, joo! Ja viimeiselle tapahtumapaikalle. Jopi kuoli. Let's go! Jopi kuoli, Jopi kuoli. Sä lähet ku... Eli meikäläisen joukko on ilmeisesti sitten tästä portista vaan läpi. No niin, olet PvP-alueella. Jos kuolet, tavarasi ei ole suojattu. Homma selvä. Alright, eiköhän toimita tiiminen ja hakata ne muut. Mä oon täällä jossain, en tiedä missä. Sä olet jossain. What? Kuolit sä? Kyllä. Jollakin taitaa olla kielletty ja itse mitä mukaan, oli jollakin mukana? No joo, me delasin yhdellä lyönnillä. No, vanhit aseet. Ei se mitään. Kuuluu asiaan. Mulla on itellä kaksi... Terve! Mulla on 2,5 sydäntä HP:ta. Ja mulla on nälkä. Mulla ei ole mitään tavaroita. Very good boys. Very good boys. Kyllä. Ota laatikosta karttaa ja suunta takaisin PvP-alueelle. Ei ole. Miten joku sai tänne sen niinkö miekan mukaansa? How did he do it? Varmaan että jos teleporttaisi tämän, onnistui jotenkin olla ainoa tietyllä alueella teleporttaisi, niin vahingossa. Tai sitten tarkoituksella. Missä sen tietää? Okay. Koska mä olen törkeä pelaaja, mä saan tehtyä miekan. Tiedätkö mitä se meinaa? No niin, nyt ollaan taas sitten PvP-alue. Kun mä löysin kun pelaajan, mä pääsin vähän riehumaan. Mä yritän seikkailla täällä näin. Mä yllätin reppumia ja saasin kamppeet. Mä itekin melkein kuollu. Niin mitenkäs tässä nyt pitikäs sitten tehdä? Elikäs hakataan toisia ja... Yritetäänkö mä vallottaa joku vuori täältä vai? Eikö siellä keskellähän siellä oli se alue? Keskellä on rakennelma. Kyllä. Mulla on yksi sydämä. Mä tuun täällä yhdellä sydämellä vallottamaan sen alueen. Katsotaan miten mun kartta menee. Missä mä oon? Mikä mä oon näistä? Helppo ja kiva. Helppo ku heinän teko, nehän ihan ei shannoo. Kyllä. Niin, mikä mä oon tässä kartalla? Hämis! Hyi! Hämis! Mene pois minun luota! Mistä tietää mikä on tällä kartalla oli josta? Tietääkö, osaako joku vähän helpota? En tiedä, en osaa sanoa. Tough luck! Kyllä. Mä putoan spideri suuhun. Mikä? Mä en tiedä mihin mä oon menossa tai mistä mä oon tulossa. Täällä on vissiin tämmönen rakennelma. Sä et tehdä yhtään ketä mun tiimissä oli. Sun tiimissä on ei kukaan. Minne mä menen? Päästä mut pois. Anna mä menen. Krippareita karkuun. Jallun teema viisi joka ikinen päivä. Anna mä menen. No. Päästäkää minut pois kalliosta. Team song. Ja tai no sitten tietenkin vanha kun on Maija Vilkkuman totuutta ja tehtävää. Se on hyvin tutuksi käynyt sekin kyllä. Ja pahin pia on aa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 
ei näy. Tuota, täällä hetki, ota laatikossa kartta ja suunta takaisin PvP-alueelle. Sinne meni tubaaja. Tydyn, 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 tota, tydyn.
Karttoja voi pitää molemmissa käsissä nykyään, niin se on niin mielenkiintoinen. Olet PvP-alueella. Jos kuolet, tavarasi ei ole suojattu. Tiedätkö, mitä se meinaa? Tavarasi ei ole suojattu, jos kuolet. Aikalaan. Sitä mä arvioisin sen tarkoittaa. Pretty much spot on. Olet aivan oikeassa. Ja mä tulin tänne. Tää on mun koti. Tää on mun koti. Missä tällaisen rakennelma? Haluan löytää sen rakennelman. Tässä on joku koordinaatit lait. Brutaalista juotaa. Herra jumala ja jumpscare. Mun keuhkot. Keuhkoni. Keuhkoni eivät toimi niin kuin niiden pitäisi. Tuota, missä täällä on iso rakennelma? No nyt se hätti mut tänne näin. Tää on kiva. Ai. Hei. Olisikin kiva tietää se kartalta, mikä näistä niinku on ite, mikä ite on. Tän kartan kanssa pystyy lyömään! Mitä ihmettä? Siis sä voit pistää karta yhteen käteen ainoastaan. Tää on niinku maailman typermän näköinen animaatio, joka tällä kartalla yrittää lyödä. Tää niinku kaivaa. Nää mäiskäisen sinua tällä paperilla. Paperini meni rikki. Voi ei. Mitä on tämä? Hyvä, kun mä en... Oh, laava pitti, okei. Selkeä. Saisi löytää laavaa. Joo. Tää on niinkö... No, skeletoni eläpä nyt ammu minua yhtä. Se paikka on täällä ihan täysin edessä. Löytyy pikkuhiljaa. Mulla on hyvät lähtökohdat päästä sinne ja voittaa tämä. Mä haluan näyttää teille, miten se onnistuu. Ai niinku mikä paikka? En mä kerro jo vielä sulle. En mä vielä paljasta. Mikä on täällä keskellä? Yhtään mitään, hei. Ei täällä keskellä yhtään mitään vaikka ei. Jallu tuolla muuten Twitteristä. Twitteristä tuli Jallu muuten hyvä twiitti, kannattaa käydä sitä katsomassa. Joo, me on nähnyt, siellä on tullut montakin aika hyvä. Kyllä. Ja... Makero drowned. Drowned, joku on sitten hukkumaan. Tässä on kuoltu raja ja tiputtu laavaan. Creeperin kuoltu. Kaikkeen. Miten oikein timanttinen pikkakse täällä? Aika sairaan nopeet. Onko se ensin otettu? Ei, täältä tulen minä. Sieltä ei pääse ylös. Pääsee. Mitä ihme, Joppe, mitä olet tekemään? Joppe? Näin. Hei, Konde, don't do it. En ollut minä. Don't do it. Oh. Joppe, mä oon sun kanssa eri mieltä. Kyllä sieltä pääsee ylös. Mä näytän sulle kohta miten. Tubaaja. No kyllä mä tiedän, että se pääsee hienosti. Don't even dare. Miksi teidän pitää olla niin ilkeitä ihmisiä, että te tapaatte väkisin? Mä en tykkää tästä. Mr. Jallu on todella lähellä erästä pointtia. Jos kuolet, tavarasi ei ole suojattu, joten... Niin mä taisin sanoa, tietenkin mitä se meinaa. Erittäin lähellä erästä pointtia. Miten? Interesting indeed. Miten sä jopi nostat kuolemaan? Tänästi alas. Aivan, okei. Okei, boy. Yeah, boy! Ah, se on tuolla keskellä. Hei, täällä on joku dungeoni. Joka on vissiin lootattu, kyllä. Dungeon. Dungeon? Se on tällainen monster spawner. Mikä tuo on tuolta monsterin? Mutta se on tuota... Ah, se on... Mob spawner, niin. It's a zombie. Wow. Nyt on sen verran pimeetä, että... Nyt on kyllä... Zombie spawner, niin okei. Pimeitä juttuja, että ei voi kuin valot laittaa päälle. Voiskin laittaa päälle. Ensin pitää menettää ihan jallu se väsymys. Eikö ollutkin aika 5/5? Oli niin hauska, että melkein nauro. Aika 5/5 juttu, hei. Joo, noin on laatujuttuja. Näitä laatujuttuja on tehty pettämättömästä aidosta laadusta. Laatunium metalli. Aha, zombien ääniä kuuluu. No niin, siinähän se onkin. Jahas, mistä sä tulit? Mihin meet? Kuka oot? Mitä teet? No tietähän niitä tippuu ihan kunnolla. Hyvä, kun täällä ei mitään karttoja tarvita, hei. Mitään karttoja ei täällä tähän hommaan tarvita, kun riittää, että osaa tiettekö mennä fiksusti. Eli tosiaan juosta eteenpäin. Teillä on aika lailla syvää luola kyllä, että
Syvä luola. Onko se missä se mob spawneri? Minä en ole ihan varma, että zombeja täällä ainakin. Sä olet houkutellut sinne zombaa. Zombaa. Sä mä onkaan creeperiä. Hello! Löysin mä se jopin. No niin. I am the king of the hill! Ei! Tää on vaikea päästä. No niin, tulepa zombi siihen ja vielä yksi. No. Vielä. Täällä on pelaaja, joka hyppää mun perään. Ei! Mä olen ihan just tän paikan kuningas. Mä olen tän paikan kuningas aivan näillä sekunneilla. Okei, täällä on laavaa. Minä olen king of the hill! Mä olen king of the hill, hei. Mä olen king of the hill! Mihin sä luulet? Okei! Täällähän on varsinainen torikokous kyllä nytte. Torikokous? Okei! No niin, zombi ja skeleto alkoi tappelemaan toisia. Okei, no niin, hyvä, pieksäkää toisenne. Nättiä. Mitä se tapahtuu? Siis täällä on ryhmä rämää tällä hetkellä käynnissä. Täällä zombit ja skeletonit tappelee keskenään. No niin. Vaihdetaan yksi kappale 5 kappaleeseen. Kuole! Vaihdetaan yksi Kiitos. Kappale 4 kappaleeseen. Oh, toinen skeletoni. No niin. Tuleppa siihen. No niin. Dori. No niin, elä on nössä! Ai! Ampu minua päähän, ketku! Miten se sellaista keitäs mennyt tekemään, hei? Miten se? En minä tiedä. Se on tunti turpaa, kun se oli. Kyllä, tunti turpaa. Vielä toinenkin, jos hyvä tuori käy. Niin, miksei kaksi? Glyffin vitsit on niin hyviä, että niille ei voi nauraa. Okei, Mr. Creeper, terve. No niin, kaikki kuollut. Räjähän nyt, please! Mene pois. Sinusta ei tykkää kukkaa, no niin, kiitos. Laita se soittamaan musiikkia. Ai. Mihinköhän tää oikein menee tää luolasta? Se menee ulottuvuuksiin. Vähän kiertelee ja kaartelee, niin Joo. pääsee tänne ylös. No tota... Näin. Yes. Me pitäis varmaan päästä jotenkin syvemmälle tuolle maan alle. Sekin bugittaja, hei. Skeleton. Miten tällä... Me juoksen tästä erittäin nopeasti näin ohi. Kyllä, kiitos. Okei, kai tää on jokin muu kuin umpikuja. Nope. Ei, tämä ei ole mikään muu kuin umpikuja. Nope. Okei, eihän se skeletoni vaan ole siinä, onhan se, no niin. Hetkinen, mikä zombi kulta-armorissa, okei, terve. Au! Sori, pakko mennä. Okei, hyvä, nyt se ampui sitä zombia, no niin. Ja kilometrin päästä. Nyt, kuule, minä alan pikkuhiljaa kyllästymään teihin skeletoneihin. Ihan oikeesti nyt, jätkät, hei! Jaa. Okei. Silles, nättiä. Täällä joku yrittää tiputtaa mua puusta alas. Ei nyt oikeesti. Nyt oikeesti tän meiningin kanssa. Alright, minä tein ihan vaan silleen, minä menen kylmän viileesti nyt vaan sinne paikalle. Enkä jää enää mihinkään luolaan pörräämään. Mikä luola mies sustakin on tullut? Se kuulee armeija muuttaa ihmistä aika paljon. Ilmeisesti ja näköjään. Siinä ei allu. Pysy kaukana. Eh. Pystykö täällä muuten hajottaa puut? Ei pysty. Okei. Okay. Mä hetken mietin, että täällä spawnilla pystyn hajottaa näitä puupalikoita. No, näitä no laitetaanko me sit joku myllykäynti, hä? Häh? Myllytyskäynti, häh? Sanoiko joku mylly? Mylly, kyllä. Noni. Ottakö te jopa jallun, niin ottakö te siellä keskellä? Miten se on nopeampi kuin minä? Miten se on nopeampi kuin minä, hei? Mitäs spam klikkiä te harrastatte? Okei. Okay. Eihän me mitään sellaisia. Keskus kauheat spam klikit teilläkin meneillä ihan selvästi. No joppi vaan pistää täällä menemään. Jop, nyt lopeta ihan oikeesti! Me kauemmaks! Okei. Okay. Sekin körmy. Siis joppi on... Mä oon juoksemassa sinne tornille. Joppi on just tällanen niinkö... kyllä mä tiedän, se vetää joku tulisen miekan tässäkin moodissa ja tappaa kaikki kilometrin päästä. Joppi vetää sen ydinpommin jostain. Mä tiedän, miten ne meni.
Mitä vähän nukea käytin, Send mutta... nukes. Oho, hups, kirjoitin vähän väärin. Hupsista sentään. Niin. Vaikka ruoka loppu kesken. Pitäis niinku jollakin pyhällä perunalla elää, mutta kun ei oo perunaakaan. Jaha. Niin, no se on teitä vähän ongelmallista. Nyt joku kävi, joku hakkaa nyrkeillä päälle. Pikkasenko epäreilua meininkiä, hei? Pikkasenko epäreilua, hei. Hei, nyt sinä ei, stop. Nyt sä alkaa hakkaa mua puulla päähän, eikö puulla päähän? Kyllä puulla päähän. Miksi sinä teet sen? Mitä? Elää varten menemään. Mitä minä olen tehnyt, että hakkaat minua puulla päähän? Puulla päähän, miettikää. Minä olen kirvesmies. Kirvesmies, puulla päähän. Puulla päähän, huhhuh. Nyt on kyllä sairaat setit. Minä teen nimittäin sillä tavalla, että minä teen mailan. Minä teet mailan? Ei, nyt loppu se puulla päähän. Mutta meillä alkaa vissiin aika tässä pikkuhiljaa loppumaan. Katoppas, se kello onkin jo tuopari. Kyllä. Aika kuluu ja asioita tapahtuu. Minä kerkeen vielä sen mailan tähän. Minä menen tuonne tornille vielä. Minä pidän huoletta. Missä suunnassa se ikinä onkaan? Minä menen tuolle tornille ja minä pidän huoletta, minä voitan sen. Puulla päähän. Jopi, haluatko puusta päähän? Puulla päähän mies jäi kyttäämään tänne, mihin mä meen. Nyt on kyllä melkein puulla päähän mies. Ai. Kyllä se puulla päähän mies jäi kyttäämään tänne. Puulla päähän mies voi lentää sinne alas. Puulla päähän mies. Puulla päähän mies pois. Nähäin, senkin puulla päähän ukka. Mä oon ruokaakin. Hyvä huomata. Ja King of the Hill olen tällä hetkellä. Minä ja joku toinen. Siellä on miekka. Seis. Jipsu tippuu alas. En kärry lyömään. Jipsu tippuu alas. Tipuu alas. Seis. Seis senkin puulla päähän. Puulla päähän mies. Nyt loppuu sillä puulla päähän. This is the sound. No niin, alkaako teillä olemaan siellä jo pikkuhiljaa valmista? Sairaat setit löytyy valmiina. Musta tuntuu, että tuo alkaa olla aika finaalissa toi. Tou. Joo, siltähän tää alkaa jo vähän vaikuttamaan. Niin mitä tämä meikäläinen voi ehkä niinku jo, meikäläinen voi ehkä tässä vaiheessa ehkä julistaa nyt tämän striimin parhaimman twiitin. Ja kyseessähän ei olekaan kukaan muu kuin itse Jussi Haapamäki, eli Twitteristä @dajusku. Ja hänen juurikin tuo kuva, jossa sitä kanaa jahdataan noilla jääkiekkomailoilla ja ilmeisesti kuokilla myöskin, ja sit siinä on se why though. Tosiaan erittäin hieno kuva, sinulle lähtee tulemaan nyt paita sinne, niin pysytte lämpimänä tuon kesänkin ajan. Ja niin. Nyt tuli pienimuotoinen aivokatkos, en tiedä mitä olisi pitänyt sitten seuraavaksi sanoa. Ei ilmeisesti mitään. Eli Jallu ei sanonut yhtään mitään järkevä. Jep. Tosiaan kiitos teille, että tulitte katsomaan striimää ja tulitte tänne serverille. Kiitos kun tulitte katselemaan sitä, kun meikäläinen haurattelee täällä. Jopi kuoli. Ha, noobe. Nooberino, joberino. Joo, mäkin kuulin näkyy. Joo, ja tuota... Tää alkaa ole tältä erää paketissa. En mä tiedä. Joo, no niin, kiitoksia. Se ei ollut mun koti. Joo. Näin mä. Kiitoksia vain tuostakin. Kyllä. Shageli. Ole hyvä. Tiesin, että tykkää. Mut jep, eiköhän se ole niin loppupuheiden aika. Me ollaan kyllä oikeesti aina näin niinku ihan uskomattoman huoneella. Kyllä, me ollaan tosi huoneella tässä. Siis joo, siis meidän muttispesiaali voi olla niinku jotenkin asian tekeminen kunnolla. Meillä olisi se, että me tehdään se ei kunnolla. Jep. Eiku siis kohden. Puhuminen kai ei luonnista. Mutta yritetään saada tää nyt tälleen nopsaan purkkiin. Minä olin Mr. Jallu vieraana, tai ei vieraana, anteeksi, vaan seuraana, niin täällä oli Jop sekä Glyffi. Tämä oli FTV tältä kerralta. Erittäin hyvää vappua sinne kaikille, kuten myös kanssastriimaajille. Me nähdään sitten seuraavan FTV-striimin parissa. Se on muuten siihen, se kahden viikon se päästä on tuota Jallu vs. Lakko-striimi. Eikö näin ole? Se saattavi olla, kyllä. Et jos kuuntelitte ehkä hyvin tarkkaan, niin osaatte olla paikalla. Ehkä kyllä. Mm-hmm. Mutta joo, hei!
Mutta se on tältä erää sitten. Moro. Moikka moi. Morjes. Psh.